Elikkäs. Täältä näin. Ohjaimet. Vaihda kahvia. Näin. Ajo. Noniin. Tästä käy. Olis pitää ehkä olla sitä tosin ihan kuolottu, mutta no, meni jo. Tää nyt vieläkään toimii aika. Asetukset. Ohjaimet. Tästä mä uusiksi. No. Elikkä joo, nyt oltaisiin taas sitten uuden videon parissa ja tällä kertaa sitä ATS. Ja tosin lähdetään tästä vasemmalle. Tosin mitäköhän meillä on kuljetuksena tässä. Ja tosin tää on se ihan eka kuljetus. Ei, mä aloitin uuden profiilin. Mä ens heti tulla molari. Sen mä laitoin ja tosiaan tää on muistaakseni Las Vegas, tää kaupunki. Tässä vaiheessa sä et ole mitään asetuksia sen ihmeellisemmin. Näin ja liikkuu oikealle ja siis vasemmalle. Mennään tosin tänne ja tässä pelissä on jopa vähän haasteellisemmat parkkipaikatkin sitten, että nää ei oo niitä ihan yksinkertaisia. Ihan niin yksinkertaisia kuin Eurotruckissa. Katsotaan. Mä oon täällä varmaan, ei ku siis minne te sen haluatte, otetaan se vaihtoehto. Lähdetään tästä näin ajamahan.
näihin yksinkertaisiin paikkoihin. Meinaa, että pitäis parkkeerata. No. Mikäs takia mulla edes on toi yksi ylimääräpeli tuolla käytössä? Hetkinen. Ajattelisiko taas hahmottais kuinka pitkä tää kärry on. Olisiko tästä näin vasemmalle? Mä pisän sen lisäpeilin tuonne, niin... Koska tää space on niin paljon hankalampi peruuttaa, tätä space on vähän hankalampi peruuttaa peileistä kuin Eurotruckissa, kun pitempi kärry, niin... Ja niin. No. Tuskin toi nyt mitään haittaakaan toi yksilimääräinen peili. Lähti vaihe pois päältä äsken. Ja tosi semmonen juttu, että mä en tule näitä ollenkaan skippaamaan näitä peruutuksia. Ja peruutukset otetaan aina vaikeimmalla vaikeusasteella. Elikkä tämä on päämajas. Se on melko vaatimaton talliksi, eikä se välttämättä tarjoa paljon muuta... Se on melko vaatimaton talliksi, eikä välttämättä tarjoa paljon, mutta se on alku. Toistaiseksi sinulla ei ole mitään pysäköitävää tänne, joten rekkoja ei ole näkyvissä. Kun olet tiennyt tarpeeksi rahaa, ja jos olet rekan voit liikkua kartalla vapaasti ja pyörittää omaa liiketoimintaa sitä täältä käsin. Onnea. Okei. Okay. Sitten täältä pikakeikka. Tehdään tästä nyt vielä joku... No, täytyy tehdä kahden. No. Tässä on vähän kuvailla... Tällainen mietos on aika paljon enemmän. Joo. Aika vähän... Tai et siinä ei kumminkaan hirveästi enempää kilometriä oo. Tai maailma. Ei kauan kilometrejä. Mitäs mä tänään pistän jo vilikun päällä? Kuva loppii pistä. Tuolta, joten nyt päästään sitten menemään. Punaisia päin ajaminen. Suoraan tänne viimeisimmälle kaistalle. Joo, pitää... Tämä sinne taas liikko päällä. Tosin mulla on tossa oikeassa reunassa ihan vaan toi ihan vaan sen takia, että ei näissä peruuttajuus mene ihan niin kauan kuin normaalisti, niin
Täytyy nää mennä ihan samalla tavalla nää peruutelut kuin normaalisti, eli missä saattaa välillä joutua jonkun aikaa vekslaamahankin, mutta tämä menisi ihan niin pitkälti aikaa niihin, niin se on taas vähän helpotuksena, mutta pitää sekin varmaan ihan vaiheessa sitten pois ottaa siitä. Siellä minkä takia ohituskaistalla. Se on näin uutta postia. Se voidaan kyllä sitten lukea vähän myöhemmin. Tästä pääsis... Se foppaa toi edes. Ne on hyvin mielenkiintoisia nää foppaata, kun ensin laitetaan noi vilikut päälle ja sitten kumminkaan ei lähde perään. Joo, ihan sama. Tosiaan vähän tämmönen peli, että se mitä olisi tehdä, niin periaatteessa vaan tähän pitkää matkaa koko aika. Mut kumminkin. Tässä sitten rupeaa tulemaan videota jonkun verta kans, mutta... siitä hoito, niin päässyt nyt tällä kaistalla. En mä saata vähän omilla nopeilla ajatuksilla niin ajella täällä, mutta en se niin paljon kumminkaan edessä oikeaan oo, että se välttämättä ihan hirveesti häiriinnyttää. En mä tässä kumminkaan ihan sillä Eurotruck-tyylillä vedä, että... Että tos 50 alueella sitä aina liian kymppiä. Että ehkä ihan sillä lailla pidä ajaa, mutta... Seuraavasta risteyksestä pitää kääntyä oikealle. Vähän jarrua. Vähän paljon vauhtia kyllä tohon risteykseen.
Tää kyllä tulee vähän puskista näin. Pyörivät kivet. Mitäköhän täällä vielä tuloa? Ei välttämättä vaan tiedä. Onhan sitä on taas näet. Taas meni niitä, jos tiedän mitä. Mitä noin aina, kyllä kiviltä ihan näytä. Vissiin epätasaista tiedä. Nyt kun tää jo ajatte henki. Aha. Ai tässä on 30 rajautus. Ei väyli nopeus. Kaistat, kun sitten menee tällain. Mikäs toi on? A-luokan erikoiskuljetus. Ei erikoiskuljetus, kun täältä... Mitä nää ADR? Näitä... Kumminkin ADR:stä se A-luokan kortti. Kortti tässä on kuljetus. No, nyt nimeä saa mieleen, mutta... Joo. Vähän sama kumminkin. Mä ajakkaan, että tämmönen kaksi kuljetusta on sopiva tähän näin, että... Koska pystyy hallitsemaan ahtaat paikat irrottakseen kärryyn. Lasten turvallisuus on kuitenkin pääasia. Jos sinusta tuntuu, ettei sinusta ole vastaamaan haasteeseen, voit neuvotella lähettäjän kanssa, jos voisi pysäköidä kärryn toiseen paikkaan. No, no se on oikein hirveästi eroa, jos nostetaan varmaan päälle tässä. Mun käsittääkseni ne otetaan varman päällä, niin ne on aina semmoset, että niihin saa vaan ajaa suoraan sen auto. Joten ne... Ei välttämättä ihan. Hetken... Jaa, se on noin yksinkertainen paikka. Loistavaa, tuli sieltäkin ja 3 000 rahaa ja tässä on yksi melkein puolivälis. Sitten mitäköhän täältä ottaas? Mm.
Periaatteessa voisi ottaa ADR, mutta periaatteessa voisi ottaa arvokuljetuksen. Oletetaan arvokuljetus. Vai pitäisikö ottaa... Mies täältä saa syttyvät nesteet... Syttyvät kiinteät aineet... Myrkylliset ja tarttuja aineita... Syövyttävät aineet... Mennään tuolla vanhalla perinteisellä. Taas mitä tänne vielä tuli, niin... Opoisia Kenward-rekkoja myytävänä. Hyvä herrakautta rouva. Ne ilmeisesti ei siellä profiilikuvasta voi päätellä, että kumpi se on. Nähdään sama. Olemme vatutettu Kenward-rekkoautojen jälleen myyjä. Tarjoamme laajan valikoimaan erilaisia kompaneja sekä voimme myös suorittaa tilaustöitä. Toteuttaaksemme erikoistoiveenne, olkaa ystävällinen. Vierailkaa erityismyymälässämme kaupungissa Phoenix. Phoenix on oikein tässä yksi auto. Varma. Rekka-auto, josta olette aina uneksineet, saattaa odottaa teitä aivan oven takana. Ystävällisin terveisin Kenward rekka-kauppiaanne. Tämä on muuten aika hyvä, kun on aina rekka-auto kauppiaanne. No joo. Käydäs kattoo, mitä täällä on niinku suurin piirtein saatavilla vielä. Elikkä tässä on saatavilla vaihtoehdot. 370 kummaskin. No joo. Siihen on vielä menee hetken, kun saa hommattaa, mutta kumpaakaan näistä, mutta... Joo, eiköhän pois ottaa liikkeestä. Tosin, jos tykkäsit tätä videosta, heittäkää tykkää nappia. Jos haluat lisää, niin laittakaa kommentteihin siitä. Ja katsotaan taas ensi kerralla jonkun videon merkeissä. Se olisi täytä erästä. Moro!